aivan jäätävän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Ja pahoittelen eilen livessä, meikäläiselle iski joku vatsapöpö, on vieläkin vatsapakki sekaisin, mutta pakkohan tämä on kuukaa tehdä. Nimittäin Jan Patrikille aivan jäätävän isot kiitokset nytten. Patrik kuitasi lähetti meille paketin ja meikäläiseltä jännittää kuusen ryötävästi, että mitä ihmettä täällä kuukaa nyt oikeasti on täällä pakkauksessa. Tämä on kuukaa nyt sen verran jännittävä homma, että nyt on sen verran jännittävä homma, että avataanpas näin. Aivan jäätävä. Mitä ihmettä, hetkinen, täällä on puketti Hellurei, eli tuhma sana ruotsiksi. Nyt voit pitää livejä myös ukon ilmalla. Kirjaa voit lueskella nauttiessasi kinkkuruukusta. Okei. Mankka soittaa vain heviä. Ahaa. Toivottavasti tästä vaatimattomasta lahjoituksesta on sulle jotain hyötyä. Jokaisesta lahjoituksesta on hyötyä. Se on ihan takuu varma. Syysterveisin modesi Jan Patrik. PS mammalle rakkaita terveisiä yhteissanomista odotellessa. Aivan jäätävä. Hei, ihan jäätävä homma nyt. Hei, mitä ihmettä. Täällä on puketussa lapskua. Otetaanpas nyt tätä vähän. Otetaanpas vähän näin. Aivan jäätävä homma. Täällä on valtavasti tällaista paperossoa. Pannaan paperossa tuonne. Ei oikeesti, ihan jäätävä homma. Kattokaa nyt. Siis ihan Ransiitin korjausopas. Tunne autosi 1986-1991. Siis vitsi viekö. Tää oli aivan Ai vetsi. Siis ihan oikeesti. Siis justiin tällaista mulla ei oo. Siis mitä ihmettä. Siis aivan selvästi täytyy olla, että Patrikki on seurannut meikäläisen. Siis ihan hillitöntä. Tää oli oikeesti aivan mahtava ylläri. Siis aivan jäätävä homma. Koska tää on oikeesti meikäläiselle tarpeellinen. Voi vitsi. Ja siis oikeesti. Siis. Ai että. Siis tää on aivan oikeesti aivan huippujuttu. Voi että. Aivan jäätävät kiitokset nyttenä. Mitä ihmettä täällä on. Monster Power Safer Provo Power Pro Protection. Siis, eli tämä tarkoittaa sitä, että tämä on tarkoittaa sitä, että meikäläinen voi ukonilmalla livettää. Siis tää on oikeesti ihan jäätävä homma. Äkkiä paketti auki. Voi vitsi. Joo, Monster Power. Se tarkoittaa sitä, että siitä tullaan aivan jäätävät hommat. Ja täällä on jotakin tablet, iPhone, network out in. Oi vitsi viekö, täällä pystyy networkinkin suojaamaan. Oi estas viekö, tää oli kyllä kova juttu. Siis tää oli kyllä, voi että viekö. Siis ehdottomasti jäähähtävät kiitokset nyt tänne. Mikäs tämä on? Remote control vibration alarm. Vibration alarm. Vibraattori. Mitä täällä oikein on? Vibration alarm. Mitä täällä oikein nyt on? Vibration alarm. Honest vibration alarm. Siis tää on joku vibraattori nyt. Siis täällä on kiinaksi kaikkia. Mun täytyy oikeesti tutkia, että mikä tämä oikeesti on. Tää on joku vibraattori. Ja sitten aivan jäätävää settiä, akkuvaraaja, elikkä aivan jäätävästi tämä täyttää, kuulkaa, akun jäätävästi täyteen. Aivan jäätävät hommat, nimittäin näitä ei koskaan ole liikaa, nämä on aivan jäätävä homma. Aivan jäätävät kiitokset nytten, nyt laitetaan kuulkaa tuohon viereen. Huhhuh, nyt oli kuulkaa kovaa settiä Patrikilta. Aivan jäätävät kiitokset. Nordic sammutuspeite. Ja mitä tänne on piilotettu? Tänne on piilotettu jotakin. Uudelleen pakkaaminen. Unpacking, repacking. Patrikki oli piilottanut tänne tällaisia urheilulehtiä. Aivan jäätävä kiitos. Kaikkia näitä urheilulehtiä ei voi todellakaan näyttää täällä, mutta huhhuh. Voi estäs viekö. Mikä täällä on? Täällä on aivan jäätävä homma nyt. Katsotaanpas tästä vielä. Siis iRandom.
Siis hevimusiikin soittolaite. Aivan jäätävä hevimusiikin soittolaite. Siis ihan jäätävät kiitokset nyttenä. Siis huhhuh. Nyt oli kyllä kuukaa Patrikki osannut. Täällä on irroitettava heviosasto täällä laitteessa. Nyt tämä täytyy tutkia, että kuinka tämä purkaantuu täältä. Aivan jäätävästi ihan tämä purkaantuu. Kyllä, täällähän on kuulkaa aivan jäätävä laite. Täällä on nimittäin, tää on aivan pränikkä. Eipäs oteta tätä vielä leviällänsä tästä. Tämä saadaan hyvin pukettiin tuohon, että pitääpäs kokeilla katsoa. Nimittäin meillähän on tuossa meidän käyttöransiitissa on soitin hajalla, se on itse asiassa paloihin ja tämän ransiitin mukana, joten aivan jäätävän hyvään tarpeeseen juuri nytkin tuli soitin. Elikkä aivan hattuni pohasta, aivan jäätävän isot kiitokset. Tämä oli todellinen yllätys tämä pakkauksen sisältö. Mä menen tutkimaan vibraattoria tuossa ja näitä brosyyriä ja ukkosen ilmalla jatketaan johdatuksia ja oikeesti. Tää oli kova juttu. Tää ransitin korjausopas oikeesti. Aivan jäätäväiset kiitokset nyttenä Patrikille. Erittäin hyvää viikonloppua kaikille rakkaat katsojat ja ystävät. Se on moi!